товарищ, не понимаю. На сигнал, на сигнал. Сука, блядка. Se on niinku jotain Kashmirvilla ainakin olevina, niin se vittu myyjä, vittu siellä jotain hyviä olevina. On hieno lätsä. Niin. 150 seuraajaa. Vittu ne seuraa mihinkään. Mä oon yritän kattoo tuo kadunkin, missä ne vittu seuraa vittu jossain. Ne siellä vittu väijyy vittu, saattaa 150 kelaa, mutta vittu seuraa vittu. Ja talo tutisee taas, saatana. Joku vissi vittu dunssii liian vittu saatana voimakkaasti, tai sit tuolla menee joku vitu juna, vittu. Vittu astiat kilkuttaa vittu tuolla vittu kaapissa, ja vittu järki ei pysy päässä, saatana! Seuraavi lähetyksi. Seuraavaksi lähetyksiin.